Kerropa meidän niinku parhaat vinkit vappupäivälle, eli silloin kun on jumalaton krapula. No ehkä ei kannata hankkia sitä krapulaa, niin se on paras vinkki. Olisiko se hyvä? Lisää alkoholia, tasotusta, lasi viiniä. Yrittää ottaa mahdollisimman rentona sen päivän ja eiköhän sitten saada itsensä hyvin kuosiin. Mitkä on parhaat krapulavinkit? Aloittaa se veden juominen suhteellisen ajoissa näin ja silloin mittaan, että huomattavasti helpottaa sitä huomista päivää tai tulevaa päivää. Voi herranjumala sentään, siis purkki buranaa, peitto korviin, korvatulpat, puhelin kiinni. Piimää, vettä ja Fazerin sinistä 400 grammaa, 200 grammaa levyä ja jääkylmää maitoa. Kyllä krapula niillä lähtee.